Yli 10-metristen kerrostalojen pystykokoajaviemäreiden sivuttaissiirtojen ja pohjakulman suunnittelussa on otettava huomioon korkeiden rakennusten viemärijärjestelmien erityistarpeet. Hydraulisten toimintahäiriöiden ehkäisemiseksi on vältettävä kiellettyjä liitosalueita. Tällä alueella saniteettikalusteiden kytkentä viemäriin voidaan tehdä ainoastaan paineentasaushaaran kautta. Suunnanmuutos tapahtuu 2 45 asteen kulmayhteellä. Lisäksi sivuttaissiirron vaatima kaato on otettava vaakaosuuden suunnittelussa huomioon. Nämä toimenpiteet vaativat paljon tilaa, ja monissa tapauksissa kuilun koko on jo ennalta määritelty. Ratkaisu näihin haasteisiin on Geberit Silent Pro SuperTube. Virtausoptimoitu järjestelmä mahdollistaa jatkuvan ilmapylvään viemärijärjestelmään erityisesti suunniteltujen yhteyden avulla. Järjestelmä poistaa kiellettyjen liitosalueiden tarpeen, eikä ylimääräisiä paineentasaushaaroja tarvita. Sivuttaissiirrot voidaan asentaa ilman kaatoja, jopa 6 metriä putkikoolla D110 ja 4 metriä putkikoolla D90. Tämä antaa mahdollisuuden hyödyntää tehokkaasti käytettävissä olevaa asuinrakennuksen huonekorkeutta. Kellarissa tai maanalaisessa pysäköintihallissa olevaa korkeutta voidaan hyödyntää täysimääräisesti, sillä pohjakulma voidaan asentaa hyvin lähelle kattoa. Geberit Silent Pro SuperTube mahdollistaa myös suuremman viemäröintikapasiteetin. Lisäksi suunnitteluvaiheen jälkeen muutoksia voidaan tehdä edelleen joustavasti. Tavanomaisessa viemäröintiratkaisussa viemärijärjestelmä paineentasaushaaran kanssa tarvitsee 2 putkiläpivientiä välipohjan palo-osastoinnin läpi. Geberit Silent Pro SuperTube yhdellä putkiläpiviennillä tarvitsee ainoastaan 1 palokatkomansetin. Geberit Silent Pro SuperTube koostuu 3 yhteestä, jotka täydentävät erittäin hyvin ääntä eristävää Geberit Silent Pro viemärijärjestelmää. Geberit Silent Pro Carve-yhde haaraviemäreiden liittämiseen. Geberit Silent Pro Bottom Turn pohjakulma ja Geberit Silent Pro Backflip kulmayhde. Näiden yhteyden avulla asennus on huomattavasti helpompaa. Geberit Silent Pro Carve-yhde ohjaa jäteveden tangentiaalisesti pystykokoojaan. Liikkeestä aiheutuvan pyörivän jätevesivirtauksen avulla putkistoon jää riittävästi tilaa ilmalle. Geberit Silent Pro Bottom Turn pohjakulma asennetaan suunnanmuutoskohtaan. Muotoilu rikkoo vesivuon suunnanmuutoskohdassa ja rengasmainen virtaus muuttuu kerrosteiseksi virtaamaksi ilman, että ilmapylväs häiriintyy. Muotoilun avulla virtausprofiilin muutos vähentää huomattavasti energiahäviötä tavanomaisiin ratkaisuihin verrattuna, ja siksi suunnanmuutos voidaan toteuttaa ilman kaatoa. Vaakasiirtymän lopussa Geberit Silent Pro Backflip kulmayhde muuttaa kerrostuneen virtaaman jälleen pyöriväksi virtaukseksi ilman hydraulista tukosta, ja ilmapylväs pysyy ennallaan. Geberit Silent Pro SuperTube. Tilaa säästävä viemärijärjestelmä.